Hei, minun nimeni on Meri Ilvesviita. Mä oon Torniaisen Tuija ja tuolta työhyvinvointitiimistä. Ollaan molemmat. Me puhutaan tänään teille korvaavan työn toimintamallista. Korvaava työ tarkoittaa Oulun kaupungilla sitä, että kun olet sairaas tai tapaturma on tapahtunut, etkä pysty tekemään sitä omaa normaalia työtäsi, mutta työkykysi ei ole täysin menetetty. Eli pystyt ilman terveyttä uhkaavaa tekijää tai toipumista vaarantamatta tekemään jotakin muuta työtä, niin silloin on syytä lääkärikäynnin yhteydessä aina arvioida se, että sopisiko sinulle korvaava työ. Korvaavan työn tekeminen on osaamisesi mukaista työtä, mutta se voi olla myös mahdollisuus tutustua johonkin toisenlaiseen työtehtäviin tai oppia kokonaan uutta. Korvaavan työn käytännöstä on hyötyä sekä sinulle että tietenkin myös työnantajalle. Voit oppia uusia asioita, toimintatapoja tai saat keskittyä johonkin yksittäiseen asiaan arjessasi. Ja tarkoitus on, että korvaavassa työssä paluu työhön mahdollisesti sen lyhyenkin sairauspoissaolon jälkeen mataloituu, kun työhön on paluu onnistuu tekemällä vähän eri asioita kuin normaalisti arjessa. Korvaavasta työstä sinä saat normaalia palkkaa ja sairauspoissaolokustannukset vähenee työnantajalla ja sitten sinä teet kuitenkin työpaikalla näkyvää työtä. Korvaavan työn tekeminen on mahdollista vain kun työterveyslääkäri on kirjoittanut sairauspoissaolotodistuksen ja arvioinut, kykeneekö työntekijä korvaavan työn tekemiseen. Oma ilmoitus poissaolon aikana korvaavaa työtä ei kuitenkaan sovelleta. Työntekijä on tuolloin estynyt tekemästä sitä vakiintunutta työtään täydellä työpanoksella, mutta hän kuitenkin kykenee tekemään väliaikaisesti joko osittain omaa työtään tai jotakin muuta esihenkilön osoittamaa työtä, joka ei vaaranna hänen terveyttään ja toipumistaan. Korvaava työ voi olla myös koulutukseen osallistuminen. Työterveyslääkäri keskustelee työntekijän kanssa korvaavan työn tekemisestä ja määrittelee ajanjakson, milloin korvaavan työn tekeminen on mahdollista. Lääkäri kirjoittaa lausunnon korvaavan työn tekemiseen avaamalla siinä mahdolliset työntekijän rajoitteet työkyvyssä. Työterveyslääkärin tulee aina ottaa kantaa korvaavan työn tekemiseen. Työaika korvaavassa työssä tulee olla työsopimuksen mukainen tai esihenkilön kanssa sovitaan vähintään 70% työajasta. Palkkaus ei muutu ja korvaavaa työtä voi tehdä yhdestä päivästä 8 viikkoon. Jos sairauspoissaolo on pidempi, niin on hyvä miettiä muita sopivia tukimuotoja, esimerkiksi osa sairauspäivärahaa tai jokin muu. Työntekijä on velvollinen ilmoittamaan aina korvaavan työn mahdollisuudesta esihenkilölle viipymättä, mikäli A-todistuksessa on merkintä korvaavan työn mahdollisuudesta. Korvaavan työn tekeminen on aina suositeltava, kun työterveyslääkäri sitä puoltaa. Esihenkilö selvittää ja päättää, onko työntekijälle tarjota korvaavaa työtä sairauspoissaoloajalle. Työntekijä sopii esihenkilön kanssa korvaavan työn sisällöstä ja työajasta. Kun korvaava työ toteutuu, työntekijä kirjaa sen esijärjestelmään. Esihenkilö kirjaa tapahtuman työkyvyn tuen sovellukseen ja sieltä tapahtumatyyppinä korvaava työ. Jos korvaava työ ei ole mahdollinen, tulee kyseiseen sairauspoissaoloon. Korvaavan työn lisäksi Oulun kaupungilla on erilaisia sinun työkykyäsi parantavia tai ylläpitäviä toimintamalleja. Tässä taulukossa erityisesti esihenkilön on hyvä tuntea nämä erilaiset vaihtoehdot, mutta muokatun työn, osasairauspäivärahan ja ammatillisen kuntoutuksen vaihtoehdot tulevat kyseeseen tilanteissa, jossa sairaus esimerkiksi pitkittyy tai tarvitaan isompia toimenpiteitä kuin korvaava työ väliaikaisesti.
Tässä on korvaavan työn esimerkkiä eri aloilta. Perusopetuksen, kiinteistöpalveluiden ja varhaiskasvatuksen ammateista. Nyt meillä onkin teille tehtävä, eli siellä työyksiköissä miettikääpä, mitä korvaavaa työtä siellä teidän yksikössä voitaisiin tehdä. On hyvä miettiä näitä etukäteen, ja kun tulee kyseeseen korvaavan työn tekeminen jonkun työntekijän kohdalla, niin sitten se on paljon helpompi toteuttaa. Nämä ohjeet ja tämä malli löytyy Oulun kaupungin akkunasta ja sieltä korvaavan työn sivulta. Tässä linkki ja ohje tuonne akkunan sivulle. Jos teillä tulee jotain kysyttävää tai haluatte täsmäkoulutusta, lisäkoulutusta, niin olkaa meihin yhteydessä. Tässä näette meidän yhteystiedot. Hyviä työpäiviä kaikille! Kiitos, hei hei!